No moro! Tämä olisi tämmöinen video, että toimiiko kolivaihemoottori kahdella vaiheella ja miten se sitten käyttäytyy, jos yksi tippuu pois, kun se käy ja niin poispäin. Tämä selviää nyt. Okei, tässä on mulla tämä moottori. Tämä asennus tässä on tehnyt. Tuossa on moottorisuojakytkin. Tässä on tämä keskus. Tuossa on sähköt on päällä. Tuolla näin. Ja meni sitten totta kai tämän kautta ja meni tonne. Ja laitan vasta tuosta käyntiin siis näin, että kaikki tuossa vaiheet on päällä. Tuosta lähtee. Ei ole mitään erikoista. Ei tule mitään kummallista ääntä. Siis käydessä se pitää tämmöistä ääntä, mutta ei ole sitten semmoista mitään niinku huminaa tai murinaa, mitä ehkä nyt kohta kuullaan. Okei. Okay. Tehdään nyt semmonen testi, että mä pistän sen käyntiin tossa. Ja sit kun se käy, niin mä tiputan tosta vaikka sitten L3 alas. Että miten se muuttuu ja sitten siinä se käynti. Vai muuttuuko mitenkään? Okei, tosta kone käyntiin näin. Sitten L3 alas. Hei. Se alkoi pitämään tuommoista vähän niinku tuommoista huminaa ja tuommoista niinku tärinää tähän, niinku tähän alustaan, tähän pöytään niinku näin. Sitten tuosta 3 takaisin käy näin. Entä L2 alas ja sama asia. Ja 1 alas. Oliks näin? Okei. No entäs sitten, että jos tippuu 2 vaihetta alas, kun se kone käy, niin mitä sitten tapahtuu? Pistän koneet päälle, noin, homma pyörii, homma toimii, vaikka 1 ja 2 alas. Pysähtyy. Ei tapahdu mitään. Otan toki pois päältä. Olis näin. Okei. No entäs sitten semmonen, jos käy semmonen juttu, että on tossa lähtökohtaisesti joku vaihe puuttuu. Kyllä se voi olla näin. Vaikka tämä on ylhäällä, tässä näin, 1, 2, 3, tästä ei näe läpi, että onko siellä sitten sähkö päällä kaikissa. Se voi olla pääsulake mennyt. Tai sitten se, mikä sitten syöttää vaikka tämä mesta, missä me nyt ollaan. Niin tässä mulla kolivaiheroikka tulee tähän näin, että jos se sulake siellä sitten on niin kuin mennyt, no ei se nyt ole. Mutta jos olisi, niin sitä ei tässä niin kuin näe, että lähteekö kone käyntiin tässä tilanteessa. Okei. Okay. L1 on alhaalla, kone päälle. Okei, okay. Hauska. Se nimittäin pyörit oli tosi hiljaa. Kyllä. Ei, nyt tossa laukes tämä moottorisuojakytkin vielä. Niin, siinä mä kävin sitten näin, että nyt kun se yksi vaihe oli siellä alhaalla, niin nyt se moottori ei pyörinyt sillä lailla kuin se piti. Niin ehkäpä niissä 2 muussa vaiheessa meni liikaa virtaa. Ja tämä havaitsee sen ja laittoi sen sitten pois päältä. Mutta nyt taas lähti tuossa päälle. Olis tossa. Noin, tehdään sama temppu nyt kerran. Vaihto tuosta L3 alas. Kone päälle. Ei tapahdu mitään. Humisee vaan. Uudestaan. Ei. Mä teen semmosella, mä tästä pikkusen pyörän tätä jompaa kumpaa suuntaan tossa vähän, niin noin. Tuolla ei lähde. Otan tosta vaikka sitten. Noin, ei toimi. Elikkä tässä voidaan päätellä semmonen homma, että ei se toimi 2 vaiheella. Ei se vaan niinku, ei vaan niinku käynnistynyt tai toimi. Ja sitten siinä, että tämän ideahan oli se, että jos siihen moottoriin tulee joku häikkä, akseli pysähtyy, jotakin tämmöistä tapahtuu, tossa se katkaisee jännitteen tuolla. Se perustuu lämpöön se homma. Sitten kun se on vähän tosi jäähtynyt, niin sitten taas toimii. On kuin ei oiskaan. Kyllä. Tossa lähdin miettimään semmoista asiaa vielä, että jos se oli näin, että tästä pistää koneen päälle, näin homma toimii, mutta jos siinä oli sitten joku vaihe oli pois päältä tuolla. Laittaa sen tuolla päälle.
näin, niin se aiheutti sen, että motorsaakytkin sitten havaitsi sen ja laittoi sitten pois siitä sähköt. Et tutkitaan nyt semmoinen homma, että miten paasta menee sitä siellä virtaa nyt näissä muissa vaiheissa, jos yksi oli pois. Okei, että tuossa L1 tuolla on sitten pois päältä. Pistä vaikka tuohon L2 tämän ja tuosta vaihtovirta-alueelle. Tuosta. Kyllä, 2,2 amperi menee. Näin. Okei. Ja sehän on näin, että tämä oli asetettu 0,6. Noni, ja sit katkessa sit tosta jännitteet. Kyllä. Homma niinku toimii. Eli periaatteessa näin, että eihän tämä sitä tiedä, että mikä vika se sitten mahtoi olla. Joku vaihe poies, moottori jumissa, virtaa meni liikaa ja se tunnisti sen. Ja katkaisi tosta sähkös. Okei, sit tosta sulaket taas ylös, taas lähtee käyntiin. Tämä nimittäin sitten siellä luultavasti jäähtyy. Siellä se osa sitten taas lähtee käyntiin. On näin. Hyvä.